Hyvää iltaa. Täällä Heijastin suomenkielinen kuvaruutuohjelma. Heijastin viestittää sanomaa ja hyviä uutisia sanoin ja sävelin. Heijastin ohjelma-ajat ovat tiistaisin kello 20 ja samoin perjantaina uusinta lähetys kello 20. Jos haluat kirjoittaa meille, niin osoite on Lake Superior Cable Vision 672 Queen Street East, Sault Ste. Mary, Ontario. Osoite on siis Lake Superior Cable Vision 672 Queen Street East, Sault Ste. Mary, Ontario. Ja nyt ohjelmaan. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, jolloin luulet toivo mennyt on. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, Jeesus elämäsi valkeus on. Nyt vapauden voit löytää tien luo Jumalan, ja asunnon myös turvapaikassaan. Kuin kevät kukkakentät jälleen elon saa, jos vain niin sä tahdot, ja jos sä uskot niin. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, jolloin luulet toivo mennyt on. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, Jeesus elämäsi valkeus on. Saat uudelmaansa löytää kanssa Jeesuksen, ja luona myrsky tuuli rauhoittuu. Voit hänen yhteydessään saada elämän, jos vain niin sä tahdot, ja jos sä uskot niin. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, jolloin luulet toivo mennyt on. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, Jeesus elämäsi valkeus on. Eija on tämän hetken Suomen tunnetuimpia hengellisiä laulajia, johtuen jo siitä syystä, että hän oli tunnettu ennen, mutta tänään hän on tunnettu näissä merkeissä. Olemme varmasti kaikki iloisia, että hän on keskuudessamme. Ja nyt minä annankin sitten vuoron Eija Merilälle. Hän saa johdella tätä tilaisuutta niin kuin hän parhaaksi katsoo. Ole hyvä. Oikein hyvää iltaa teille kaikille ja Jumalan rauhaa teidän sydämiinne aivan jokaiselle teistä. Olen todella iloinen siitä, että saan olla tänä iltana täällä laulamassa juuri näitä lauluja. Lauluja Jeesuksesta. Niin kuin tuossa veljeni kertoi, veljeni Herrassa, enkään lihallinen veljeni, mutta kaikki, jotka olemme Jeesuksen Kristuksen ottaneet omassa elämässämme vastaan sydämeemme, me olemme sisaria ja veljiä Kristuksessa Jeesuksessa. Vielä muutamia vuosia sitten tosiaan täällä olisi laulettu ruusutarhoista ja tiikerihaista ja suklaa sydämistä ja tinakuorista ja vaikka ehkä isoisän olkihatuistakin. Ja niin monenlaisista asioistahan niitä lauluja on tässä maailmassa keksitty. Ehkä nuo tuonkaltaiset laulut saattavat tuottaa joillekuille sellaista hetkellistä iloa. Noiden laulujen parissa minäkin viihdyin jopa 12, lähes 13 vuotta. Mutta kun
Jeesus avaa ihmisen sydämen ymmärtämään, että vain hänen kauttaan on tie pelastukseen, tie iankaikkiseen elämään. Sillä Raamattu sanoo, että ei ole taivaan alla meille mitään muuta nimeä annettu, jossa meidän pitäisi pelastua kuin Jeesus. Ja kun olen saanut tuon armon ottaa omassa elämässäni vastaan, niin Jumala sai alkaa sen työnsä minunkin sisäisessä maailmassani. Olen saanut huomata, kuinka hän on muuttanut minut sisäisesti, antanut uuden laulun aiheen, antanut uuden rikkaan ja elämisen arvoisen elämän. Meillä kaikilla ihmisillä on monenlaisia muistoja elämämme varrelta. Ja varmasti monenlaisia sellaisiakin, joita nyt ei niin välittäisi muistella. Tämä seuraava laulu on Lasse Heimosen säveltämä ja sanoittama. Lasse Heimonen toimii lähetyssaarnaajana Japanissa. Ja Suomessa käydessään Lasse kertoi minulle, että kun hän tätä laulua siellä synnytteli, niin hän jollakin tavoin tiesi, että ei tehnyt tätä lauluaan itseään varten omaksi laulettavakseen. Ja niin se sitten joutui eräiden johdatusten kautta minun esitettäväkseni. Ja paljolti siinä on aineksia juuri omasta elämästäni. Olen ilolla todennut, että täällä on sieltä kotiseudultani Kivijärveltä ystäviä mukana tässä tilaisuudessa. Sieltähän olen syntyisin Keski-Suomesta. Ja varmasti ainakin kivijärveläiset tietävät, että tässä seuraavassa laulussa on paljolti aineksia juuri omasta elämästä. Muistoja on mulla toihin paljon. Elämää kun taakse katselen. Muistan mä hellä näin. Lapsuudessa helmaansa juoksin. Muistan kodin rannalla sen järven, laineiden lempeän laulun. Mä yhä vieläkin tunnen, mä olin silloin lapsi vain. Huoleton onnessa. Muistoja on mulla oi paljon. Elämää kun taakse katselen. Muistan kun jätin kodin. Toivossa onnen kauas kuljin. Vuodet kului, surussa aina itkin. Harhailen maailman teillä, eksynyt olin, sen tiesin. Mä olin silloin onneton. Mä olin koditon. Muistoja on mulla oi paljon. Elämää kun taakse katselen. Muistan kun luokse ristiin kurjana rintä sain mä yksin. Silloin löysin sen, mitä kauan etsin. Sen, minkä menetin kerran, kun kotiportin mä suljin. Mä onnen suuren löytää sain.
Luen täältä Jumalan sanasta muutamia kohtia. Ensimmäinen tulee tuolta Johanneksen evankeliumista. Jeesuksen omat sanat, Johannes 14.6. Minä olen tie, totuus ja elämä. Eikä kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Edelleen täältä Johanneksen evankeliumin 3. luvusta, jossa sanotaan sen loppujakeissa. Isä rakastaa poikaa ja on antanut kaikki hänen käteensä. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä. Mutta joka ei ole kuulijainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Johannes 3.3. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Ja vielä sanan kohta tuolta Paavalin 1. kirjeestä korintolaisille, sen 1. luvusta, ja siinä sanotaan näin. Sillä sanan rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat. Mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Tämä sana rististä on minunkin voimani tänä iltana. On valtava asia juuri tuo, että Jumala ei katso henkilöön. Pelastuksen ovi on avoinna kaikille luoduille. Ja jokaisen ihmisen suurin tarve on saada syntinsä anteeksi. Eikä tässä ole erotusta sitten iskelmälaulajan taikka kenenkään muunkaan ihmisen välillä. Jos me kerran aiomme perille taivasten valtakuntaa, niin meidän on saatava syntimme anteeksi. Tuntuu valtavalta ajatella tuota Jumalan johdatusta, kuinka hän meidätkin sieltä kotoisista ympyröistämme irroitti ja johdatti tuonne Teheraniin, Iranin pääkaupunkiin. Tuossa 4-miljoonaisessa kaupungissa kokonaisen islamin uskoisen muslimmaailman keskellä sitten suomalainen ihminen siellä löytää Jeesuksen Kristuksen. Jumalan piti johdattaa meidät tuonne 6000 kilometrin päähän. Ja minun mieheni, joka oli tullut noin 10 päivää aikaisemmin tuohon kaupunkiin ja oli tavannut tämän uskovan perheen, joka oli meille sellainen Kristuksen kirje. Kun hän sitten kertoi minulle tuosta perheestä ja sanoi, että he ovat uskovaisia ihmisiä, niin hän hyvin nopeasti lisäsi siihen perään, että kyllä ne on ihan mukavia ihmisiä. Meillä on niin monenlaisia ennakkoluuloja, kun olemme vielä vaillamme pimeydessä, emmekä ymmärrä asioita. Mutta tuon perheen elämää sitten vuoden seuratessamme. Se ei ollut mitään sellaista muotomenoa taikka jonkinlaista tällaista, vaan se oli todella Kristus heissä, joka vaikutti. Se oli Kristus heidän arkipäivässään, heidän pienimmissäkin asioissaan. Ja juuri tämä teki meihin niin valtavan suuren vaikutuksen. Jos se olisi ollut vain jotain tuollaista teeskentelyä, niin se ei olisi koskaan mennyt minun läpi. Minä olin jo omassa ammatissani noiden 12 vuoden aikana tavannut niin paljon ihmisiä, niin paljon erilaisia ihmisiä, että kyllä varmasti olisin osannut teeskentelijät erottaa. He olivat ensimmäiset tällaiset uudesti syntyneet ihmiset, jotka tapasin.
Jeesus muuten sanoi tuossa Raamatun kohdassa, että joka ei synny uudesti ylhäältä, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Se on siis pääsyvaatimuksena taivaan valtakuntaan. Ellei ihminen synny uudesti ylhäältä, hän ei voi nähdä edes Jumalan valtakuntaa, puhumattakaan siitä, että hän pääsisi sinne sisälle. Ja me emme voi uudesti syntyä millään muulla tavalla kuin, että me otamme tuon armon vastaan omassa elämässämme henkilökohtaisella tasolla. Minäkin olen kasvanut tällaisessa kodissa, jossa käytiin noin ehkä kerran vuodessa kirkossa, yleensä jouluna, ehkä joskus useammin. Olin aina uskonut Jumalan olemassaoloon. Olin uskonut Jeesuksen olemassaoloon. Muistan, kuinka isäni pienenä tyttönä, minun isäni on ollut aina sellainen henkilö, joka on ollut sellainen uskontokoti ja isänmaa ihminen ja kyllä kunnioittanut näitä asioita. Hän opetti minut lukemaan iltarukouksen, kun olin pieni tyttö. Ja koko ikäni olen rukoillut. Mutta seuratessani tuon perheen elämää tajusin, että heillä oli jotakin todellista, mitä minulla ei ollut. Tuo kaikki minun kristillisyyteni, se oli enemmän tai vähemmän tuollaista opittua tapaa. Ja elin iloisesti tämän maailman menon mukaan, ymmärtämättä edes ajatella, mikä olisi Jumalan tahto minun elämässäni. Jumalan tahto meihin ihmisiin nähden ilmenee muun muassa tuolta apostolien tekojen 17. luvusta, jossa sanotaan, noita tietämättömyyden aikoja Jumala on kärsinyt. Mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Sillä hän on säätänyt päivän, jona hän on tuomitseva maan piirin vanhuskaudessa, sen miehen kautta, jonka hän siihen on määrännyt, ja hän on antanut kaikille siitä vakuuden herättämällä hänet kuolleista. Yritin kovasti sellaista omatekoista remonttia, mutta turhaan. Minusta itsestäni ei ollut elämäni muuttajaksi. Ja täytyy sanoa, että tuollainen herätyksen tila, kun Jumala alkaa kutsua ihmistä, ja Pyhä Henki alkaa tehdä ihmisestä syntistä Jumalan edessä. Se ei ole mikään niin hyvä olotila, kun ei ole vielä saanut kokea sitä syntiin anteeksi antamusta. Me ihmiset olemme niin ylpeätä rotua. Meidän on niin vaikeaa nöyrtyä Jumalan edessä. Meidän on niin vaikeaa tunnustaa sitä, että minä olen syntinen ihminen. Niin mielellämme me esittelisimme Jumalalle omia ansioitamme. Me sanoisimme, että minähän olen kunnon kansalainen. Ja minä maksan veroni säännöllisesti ja minä en tee kenellekään mitään pahaa. Ja minä elän tällaista siivoa ja normaalia elämää ja minä jopa annan vähän almujakin sinne sun tänne silloin tällöin. Mutta Raamattu sanoi, että kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Eikä Jumalan pyhyyden edessä riitä mitkään meidän omat ansiomme. Hänen edessään riittää ainoastaan se lahja vanhurskaus, joka on hänen pojassaan, Jeesuksessa Kristuksessa. Ainut mitä hän tahtoo on, että me vastaanotamme sen omaan elämäämme. Niin monet suomalaiset, aivan liian monet suomalaiset, elävät juuri sellaista tyypillistä nimikristityn elämää, vailla Kristuksen sisällistä tuntemista. Kuinka monessa kodissa onkaan tämä kirja, joka on kenties häälahjaksi saatu? Se on pölyttymässä siellä kirjahyllyssä. Ihmiset ovat kääntäneet selkänsä Jumalalle. Raamattu sanoo, että huulillaan tämä kansa minua kunnioittaa, mutta heidän sydämensä on minusta kaukana. Ei tuolle eikallekaan se järjen usko. Se asioiden totena pitäminen ei se riittänyt, vaan sana sanoo, että jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja sydämessäsi uskot, että Jumala on hänet kuolleesta herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Aivan liian monet ihmiset kulkevat vielä aivan niin kuin huppu silmillä.
He luulevat olevansa vapaita, vaikka todellisuudessa he eivät sitä ole. Koska Jumalan sanan mukaan totuus on tekevä meidät vapaiksi. Ja kun poika tekee teidät vapaiksi, niin te todella tulette vapaiksi. Tuolla Matteuksen evankeliumissa kerrotaan kertomus siitä, kuinka Jeesuksen luokse tuotiin erästä halvattua miestä. Erässä evankeliumista kerrotaan, kuinka nämä ystävät laskivat katon läpi tuon sairaan ihmisen Jeesuksen jalkojen juureen. Ehkä siinä monet ihmiset odottivat, että parantaako Jeesus nyt tuo miehen heti. Mutta ennen kuin ainutkaan rukous oli ehtinyt nousta tuon miehen huulille, Jeesus näki hänen sydämensä tilan ja sen, mitä tuo mies kaikkein kipeimmin tarvitsi. Ja hän sanoo tälle miehelle, poikani, ole turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja katso, muutamat kirjanoppineista sanoivat mielessään, tämä pilkkaa Jumalaa. Mutta Jeesus ymmärsi heidän ajatuksensa ja sanoi, miksi te ajattelette pahaa sydämessänne? Sillä kumpi on helpompaa, sanoakko, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi, vai sanoa, nouse ja käy. Mutta tietääksen, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi. Hän sanoi halvatulle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Tämänkin miehen suurin tarve oli saada syntinsä anteeksi. Tietääksen, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi. Meidän jokaisen on tehtävä tämä ratkaisumme tämän elämämme aikana. Se ei sinua, ystäväni, paljonkaan hyödytä, vaikka pappi tulee sinun haudallesi ja hymyilee kauniisti sieltä hautajaiskakun takaa ja lähettää sinut taivaaseen, jolle sinä olet koskaan kokenut syntien anteeksi antamusta. Minunkin oli nöyryttävä. Minunkin oli nöyryttävä ihan rutiruumeneksi Jumalan edessä. Ja kun sain tämän asian sanan pohjalta ymmärtää, että me kaikki saamme tulla sellaisina kuin me olemme. Me pelastumme armosta. Eräänä heinäkuisena päivänä tuolla Teheranin kodissamme sitten polvistuin ja sanoin Jeesukselle, tule sinä minun elämääni, kun kerran tällaisena kelpaan. Tule minun elämääni ja pelasta minut. Muuta minun elämäni sinun tahtosi mukaisesti. Sen jälkeen on tapahtunut paljon elämässäni. Mutta kiitän Jumalaa jokaisesta päivästä, jotka olen saanut kulkea hänen kanssaan ja hänen yhteydessään. Sain syntini anteeksi ja sain uudesti syntyä ylhäältä Jumalan lapseksi. Ja saan olla tänä päivänä mukana tässä kallisarvoisessa työssä. Ei Raamattu sano, että ei ole kenellekään mitään kadotustuomiota. Vaan Raamattu sanoo, ei siis nyt ole kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Oletko sinä Jeesuksessa Kristuksessa? Onko sinun sydämessäsi pelastusvarmuus ja rauha, tietoisuus siitä, kenelle sinä kuulut? Monet ihmiset sanovat, että no eihän sitä täällä ajassa voi tietää, että perillähän ne asiat sitten vasta selviävät. Mutta Raamattu ei ole sinun kanssasi samaa mieltä, jos näin ajattelet. Sillä Raamattu sanoo tietääksenne, että teillä on iankaikkinen elämä. Jos olet pelastunut ja olet saanut syntisi anteeksi, sinä myös tiedät sen. Koska Pyhä Henki yhdessä sinun henkesi kanssa todistaa, että sinä olet Jumalan lapsi. Me ihmiset nykypäivinä me pistämme niin paljon arvoa monenlaisille sellaisille asioille, jotka ne tuntuvat niin tärkeiltä. Meille tuntuu niin tärkeältä raha, asema, kaikki tällaiset ulkoiset asiat, se mitä ihmiset meistä ajattelevat.
Luukkaan evankeliumissa sanotaan rikkaasta miehestä, kuinka hänen maansa kasvoi hyvin. Niin hän mietti mielessään ja sanoi, mitä minä teen, kun ei minulla ole mihin viljani kokoaisin. Ja hän sanoi, tämän minä teen. Minä revin maahan aittani ja rakennan suuremmat ja kokoan niihin kaiken eloni ja hyvyyteni. Ja sanon sielulleni, sielu, sinulla on paljon hyvää tallessa moneksi vuodeksi. Nauti lepoa, syö, juo ja iloitse. Mutta Jumala sanoi hänelle, sinä mieletön. Tänä yönä sinun sielusi vaaditaan sinulta pois. Kenelle sitten joutuu se, minkä sinä olet hankkinut? Näin käy sen, joka kokoaa aarteita itselleen, mutta jolla ei ole rikkautta Jumalan tykönä. Tämä sana rististä jakaa meidät ihmiset kerran kahteen leiriin. Kun me kukin olemme yksin Jumalan tuomioistuimen edessä. Ei liene sattumaa, että siihen Jeesuksen molemmin puolin oli ristiinnaulittuna kaksi ryöväriä, joista toinen pyysi armoa, mutta toinen, joka pilkkasi ja herjasi. Kumpaan joukkoon sinä kuulut? Onko tämä sana rististä hullutus sinulle? Vai onko se sinun voimasi? Tuo ryöväri ristillä, joka pyysi armoa, hän sai kuulla nuo ihanat sanat. Totisesti tänä päivänä sinä olet oleva minun kanssani paratiisissa. Monet ihmiset sanovat, että Jumalahan on rakkaus. Että eihän nyt rakkauden Jumala voi ketään kadotukseen lähettää. Ei hän lähetäkään, vaan sinä itse valitset. Hän vain tahtoo, että sinä avaisit sydämesi hänelle ja että sinä ottaisit vastaan sen armon, jota hän pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa tarjoaa. Saisit kokea uuden elämän. Se, että minun oma elämäni on näin muuttunut, on valtava todistus minulle itselleni siitä, että Jeesus Kristus elää. Ja evankeliumissa on voima tänä päivänä. Minulla itselläni ei olisi koskaan ollut voimaa jättää tuota entistä. Mutta Jumala on sanansa takana ja hän antoi minulle voiman. Kaikille, jotka hänet ottavat vastaan, hän antaa voiman tulla Jumalan lapsiksi. Kaikille, jotka uskovat hänen nimensä. Aika mennyt. Palaja ei koskaan, lauletaan seuraavassa laulussa. Ja eipä noista menneistä ole niin väliksikään. Niin paljon paremman elämän on Jeesus yhteydessään antanut. Aika mennyt, palaja ei koskaan. Iäksi se taakse jäänyt on. Lääkettä ei löydy sielun tuskaan, minkä eilinen toiton tapaan. Unohdus ei lohtua voi antaa, tehtyä etty viaks tätä vaan. Sielussa sun sanat soi. Jeesus vaikoi synnin vallan murtaa, tunnotusta kaikki mielittää. Omat ponnistukset ovat turhaa, ongelmat vain Jeesus selvittää. Ehkä luotat siihen, että kerran tunnon haavat aika parantaa. Mutta jos sä ovi kuljet Herran, etsit kenties tietä helpompaa. Silloin synkät varjot tiesi peittää.
edessäsi on. Elon myrskyt sinne tänne heittää, ja sä olet täysin toivoton. Ajan harha teiltä nyt jo käännyt, tielle joka johtaa onneen. Liemme, ettet kuorman alle näe. Ota vastaan armo Kristukseen. Lake Superior Cablevision, Cable 10, your community channel.